Hei! Minä olen Jaakko Järvinen, Mediapraktiikka Oy:stä terve. Tuur Oy on yli 65-vuotiaiden ikäihmisten oma elämyspalvelu. Ja Mediapraktiikka Oy vastasi yrityksen visuaalisen ilmeen toteutuksesta. Suunnittelun lähtökohtana on skandinaavisen mytologian ukkosen jumala Tuur, joka symboloi ikäihmisten voimaa ja uskallusta kokea. Yrityksen nimi on samalla kunnianosoitus toimitusjohtaja Marita Hentulan omalle isälle, Tuur August Himberille. Yrityksen liikemerkin suunnittelu aloitettiin Tuur-aiheisten referenssikuvien läpikäynnillä. Hahmosta laadittiin aluksi karkea luonnos asiakkaan kanssa käytyjen keskustelujen pohjalta. Tämän jälkeen Tuur kasvoi kommentti- ja muutostyökierrosten kautta lopulliseen, lihaksikkaaseen ja elinvoimaiseen ulkomuotoonsa. Liikemerkin suunnittelun yhteydessä löytyi myös tämän videon taustalla näkyvä keltaisen, oranssin, punainen liukuväri yrityksen ensisijaiseksi värimaailmaksi. Tekstilogo löytyi lähes valmiina referenssifonttien läpikäynnin yhteydessä, ja pienten muutostöiden myötä fontit muokattiin liikemerkin kanssa toimivaksi kokonaisuudeksi. Valmis yritysilme toimitettiin asiakkaalle yhdessä graafisen ohjeiston kanssa. Mediapraktiikka toteutti Tuur Oy:lle syksyn 2010 aikana myös samaa visuaalista yritysilmettä noudattavat käyntikortit, nettisivut, lahjakorttipohjan sekä toteutuneen suunnitelman toimipisteen ikkunateippauksista. Lisätietoja elämyspalvelu Tuur Oy:stä sekä yrityksen toiminnasta löydät osoitteesta www.tuuroy.fi. Käykäähän tutustumassa.